Hyvä! Tää niin hyvää. Hippibiisi. Kenen biisi? Tämä on Tää Jungle. tuttu kappale. Jungle kenties. Näetkö se dokkari, mikä tuli joku aika sitten? Sankosta. No, joo. Raskausalus on. Kansalaisuusin raskaus. Not in the face. All over my face and in my mouth. Se oli aika hyvä. Onko säde? Nautin tässä samalla. Eikö nyt menee pitkälle? Ei! Oi! Aika kova. Se oli pitkä, mutta se osui puuhun. Se olisi ollut mitään. Se oli pitkä sit huolimatta. Hei tosimies, hyvä hei. Laivasto, kaveri. Ei voi uskoa. Se on ihan vitun pitkälle. Lucy Tigger. Mulla on vähän semmoinen... On sitä pidemmälläkin heitä. Se osui puuhun kuitenkin. Sillä ei ole semmonen nappu. Kumpi näistä mun? Tää niinku tästä tänne. Hei vittu se osui siihen puuhun. Mä en tänne ihan vittu. Oi, miten? Oota hetki. Tää on se viiva, onko se oikein? Jotain vähän muovista. Kumpi näistä mun bisset? Yläkautta näyttää olevan hyvä. Kireet lahti. Pistä kaikki sun voimat peliin. Sillä on lenkki tuossa. Kyllä. Mikä on aika kalliita. Ankka pitkä. I dodged the bullet. Ei voi uskoa.